Joo, lätkitään taas yksi tämmönen äänenvaimennuspaneeli tonne kattoon kiinni. Mä oon tälleen vähän rauhallista tahtia tehnyt, kun ei oo noita teleskooppivarsia riittävästi, niin ehtii tää liima kuivua. Yllättävän paljon liimaa menee. Litralla voi vetää säästeliästi, kun käyttää, niin 4 tämmöstä paneelia tänne kattoon kiinni. Kyllä nää sitten ääntä vaimentaa jonkin verran. Tulee akustisesti paljon pehmeämpi tämmöisestä huoneesta ja jälkikaiunta-aika lyhenee. Voi sitten kuunnella musiikkiakin paljon paremmin tämmöisessä huoneessa, kun se ei ole mikään semmoinen kaikukammio. Mä huomaan jo nyt, kun tähän on jo laittanut noita paneeleita, niin musta on semmoinen paljon rauhallisempi fiilis olla täällä huoneessa, kun akustiset ominaisuudet on parantunut. Tämmöiset paneelithan ne pitää olla kämpässä, että ei ole semmoinen kaikukammio. Varsinkin musiikki-ihmisenä, niin kyllä ihan tommonen jo kuulokekuuntelukin, niin mä luulen, että kuulokkeillakin on mukavampi tämmöisessä huoneessa kuulokkeilla kuunnella, missä on tämmöiset akustoidut katot. Oiskohan tässä jo riittävästi liimaa? Sen saa tällä kammalla kammattua sitten auki. Joo, se tulisi tuohon kohtaan nyt sitten kiinni. Siihen menee vielä kolme levyä menee tonne ja sitten tuo keskiväli on kokonaan vielä levyttämättä. Laittaisi tuo tuonne paikoilleen nyt sitten. Se käy kyllä näppärästi näillä teleskooppivarsilla. Tänään tärkeintä on se, että jättää tikapuut vähän sen verran kauas, että ei ne ole tiellä sitten, että mahtuu työskentelemään ja pistää tuosta vähän lisää valoa. Otetaan tuolta yksi. Tässä on tämmöisiä sopivan kokoisia puita, mitkä tasaa sitä painetta, kun sen tällään tuohon. Mä olen sen lisäksi vielä, mä laitan vielä nauloilla sen, pitkällä naulalla naulaan sen kiinni, varmistan sen tuolta. Tästä 4 naulaa valmiiksi. No niin se.
Joo, mä en pystynyt puhumaan, kun mulla on näitä nauloja suussa, mutta mä varmistan sen vielä. Pistä Ronne vähän nauloja tukemaan sitä perhettä. Nämähän ei jää näkyviin nämä levyt, kun ne jää varsinaisten kattopaneelia taakse alle. No, se on siinä. Sitten voisikin jatkaa tätä työskentelyä. Pari. No niin, nyt päättyi taas yksi työvaihe. Se on insuleitattu noin äänenvaimennuselementtien saumat noihin koolauksiin. Tokihan niitä täytyy, kun noin kuivuu, niin täytyy vielä puukolla rapsia, ettei ne ole tiellä sitten, kun siihen paneeli alkaa laittaa kiinni. Nyt mä taidan käydä vähän ottaa tuore mehua ja huilata vähän aikaa ja näin saa sillä välin liimautua. Nämä on 2 pientä palaa tuolla vielä paikoilleen. Niin sitten voi keskittyä noihin seiniin. Mä taidan vielä pesasta vähän noita seiniä ja sitten alkaa vetää tasotetta tonne seiniin. Mulla on tämmönen 10 litran pönttö. Mä koitan käyttää aika säästeliäästi, että riittäisi tuo 1 pönttö, ettei tarvis lisää hommata. Nyt alkaa se hirvein duuni. Sitten täytyy pikkusen hioa mattapintaiseksi noita maalattuja seiniä. Ja sinne on jäänyt ylös yksi lauta. Otetaan se sieltä pois, ettei se tipu vahingossa mun päähän. Mä tuossa siivosin. Joo, tuli painettua vahingossa nauhoitus pois päältä. Siivosin, niin unohtui tää lauta vielä pois. Taas se kohta tippuu päähän. Tuollakin on vähän eristysvaastoa. Joo, mutta ei auta nyt muu, vaan alkaa vaan hiomaan. Pistetään kaikki turhat ovet kiinni, ettei pölypään pääse leviämään yhtään pidemmälle kuin on tarvis. Joo. Hionta hommaa. Täytyy nää käsitellä matoiksi. Siinä on jo paneelia. Sitäkin pitää vähän suojata paremmin, ettei vaan pölyä mene turhaan sinne. Kyllä se toi hiominen syö miestä. Onneksi mulla oli näitä hiontapapereita, noita 40-siä, 125-millisiä, niitä oli riittävästi. Mä oon nyt kertaalleen nämä pinnat hieno. Ne on mattapintaisia. 4 hiomalaikkaa mulla meni ja 4. kohdalla sitten ei pettänyt mies, vaan petti kone. Kone petti nytten. Se hajosi tosta. Toi epäkesku. Onko siinä ollut joku ruuvi? Vai onko se ollut vaan jollain puristusliitoksella? Mutta sieltä tuli pihalle kasa laakereita. Siinä on joku prikka. Laakerit tuli ulos. Nyt ei mies olisi vielä jaksanut, mutta kone petti. Siinä on näkee ihan selkeästi, että tää on laakerin runko tossa noin. Nyt ei mies pettänyt, mutta kone petti nyt tällä kertaa. Eipä tuo nyt niin arvokas kone ollutkaan, mutta sitten kun on levitetty tasotteet seinään, niin sitten täytyy joku hiontavehe keksiä taas uusi. Tuolla nyt ei tehdä hommia tuolla koneella.
No niin, nyt päästiin levittelemään tällä isolla kauhalla tätä tasotetta. Mulla on taas niin edustavat housut ihan ratkennut, mutta ei se tässä hommassa haittaa. Tässä tarvii olla tasottaja niin edustettuna, mutta kun seinässä se näkyy se edustavuus, että jos ei ole ammattitaitoinen tasottaja ollut asialla, niin seinässä näkyy sitten jälki. Tosiaan isolla kauhalla päästiin tekemään näitä hommia. Mä toivon, että toi yksi purkki nyt riittäisi tätä tasotetta, että 10 litraa riittäisi. Joo, kyllä se tästä homma etenee. Joo, hyvät toverit, tänään on ollut ikkunanpielien spiikkausta lauantaina. Aika hyvinhän tässä hommassa on edistyttykin, että enää tuossa on tuon verran jäljellä, mutta ei ole mikään semmoinen kauhean kiva työvaihe. Toi näyttää toi yläpinta sen verran kiinteältä ja hyvältä, että siihen mä taidan suoraan muovilevyt liimata kiinni. Vähän voisi hioa sitä, mutta kun se on ihan tasainen, niin onko tossa jotain halkeamia? Ei pahoja. Mä pistän siihen muovilevyt liimaan suoraan kiinni, mutta sitten tää on se probleema, kun täällä on tämmöistä high-techia. Mä en tiedä, miten mä tämän pellin saisin irti. Tässä on semmonen ihme tuuletuskanava tonne ulos. On reikä, patteri on luonnollisesti tuosta alas. Et siinä on vissiin ajateltu sitä, että lämmin ilma kun nousee tästä ulos, niin se tuo sitten samalla siihen raikasta ulkoilmaa tämän räppänän kautta. Mutta kun näissä oli semmonen vipusysteemi, joka on toiminut ja tää on niin, tuntuu olevan hankalasti irrotettava toi, että mä meinaan valaa tähän, laitan jonkun tason tuonne ikkunaloiden alaosaan ja sitten täytyy valaa tähän vähän saneerauslaastia tähän reijän päälle. Mutta tän jos sais irti täältä niin parempi, mutta täytyy se vissiin takoa tonne alas ja laastia vaan päälle. No niin, tässä on teille remontoijille sitten muillekin vinkki, että miten tällaisen räppänän saa irti tämmöisestä aukosta. Tämä ei ole mennyt halki, tämä on mennyt ihan itsestään halki. Tämä on ollut jo halki ennen tätä irrotustyötä, että se ei ole. Kyllä tämä aika hyvin ehjänä säilyy tämä betonista valettu ikkunalauta. Täällä molemmissa sivuissa tuossa kohtaa, tuossa näkyykin vielä niitin reikä on tuossa. Samoin täällä toisella puolella on samanlainen. Niin ne kun hakkaa auki, mä nyt käytin siihen tämmöstä ruuvimeisseliä ja vähän talttaakin käytin siihen auki hakkaamiseen, kun se on kiinni tuolla, niin täältä välistä saa pujotettua taltan tai ruuvimeisselin siihen niittiin. Niin sitä kun hakkaa aikansa, että se niitti menee poikki molemmin puolit, niin sit se saa vedettyä irti sieltä. Muuta keinoa siinä ei oo. Ja mähän jouduin, eihän se oikein normaalisti lähdekään täältä irti, että kun se normaalisti peittää tämän koko aukon, niin mä olin tästä leikannut tän etuosan pelli jo pois. Niin se mahtuu sitten nousemaan sieltä. Et semmonen operaatio tässä oli. Ja nyt tämä voi sitten alkaa täyttelemään betonilla. Täytyy siihen tehdä joku lauta ensin, että se ei valu se betoni tonne patteriin. Muutenhan mulla on patteri ihan betonin sisällä, että täytyy semmonen sopiva lauta ensin tähän duunata. Ja sitten siihen vaan tekee vähän, vaikka pistää vähän jotain ylimääräisiä vanhoja ruuvimeisselle tai jotain rautoja tukemaan sitä betonivalua, niin siitä saadaan aukko umpeen tukittua ja tommonen tuuletussysteemi nyt poistuu käytöstä.